niin, tervehdys. Mulla olisi tässä näin Uhrit-bändi, niin kiitoksia, oli tosi hyvää settiä teillä. Niin, pitäisikö ottaa näin pieni esittelykierros tähän? No, Eero, soitan kitaraa. Mä oon Jenna, laulan. Jaami, rummut. Jarppa, basso. Hyvä. Kuinka kauan te olette nyt soittanut tällä kokoonpanolla? Tällä kokoonpanolla eka treenit tuli varmaan 20. päivä tammikuuta viime vuonna. eli 2024. Eli reilu. Sitten onkin 10 vuotta jo edellisestä LPstä ja nyt on uusi levy tullut niille, jotka jäävät kotiin, niin mihin tämä 10 vuotta on tässä näin niin kuin mennyt? No mites? Niin. Kerro sä. No pitää sanoa, että me tehtiin tässä välissä yksi levy, mutta sattuneesta syystä se päätettiin jättää julkaisematta. Että kyllä tässä välissä tavallaan oli tehty jo levyllinen biisejä, mutta ne heitettiin roskikseen, koska biiseissä oli osallisena ihminen, sitten, kenen kanssa ei haluttu enää tehdä musiikkia. Joo, näin mä vähän olin ymmärtänyt. Ja Mutta tuli myös yksi EP sitä ennen. Niin. Taudinkuva tai 8 vuotta sitten. Eletty elämää, niin ei sitä aina sitten. On tullut vähän lapsia ja Lapsia semmoista. ja kaikkea se. Olihan tuossa se koronahommakin, mikä Niin. vaikutti kaikkeen. Ja basisti vaihtui 2 kertaa ja sellaista. No miten niille, jotka jäävät kotiin, levy sai alkunsa? No ehkä se varmaan, sit kun Jarppa tuli ekoihin treeneihin kokeilemaan, niin kyllä mä jo alettiin uutta biisiä. Siellä soitettiin yksi uusi biisi, minkä Eero oli laittanut. Joo. Eero oli laittanut 2 uutta biisiä ja toista jo kokeiltiin ensimmäisessä treenissä. Joo, meillä oli ennen kuin Jarppa tuli bändiin, niin meillä oli aika pitkään semmoinen vaihe, että me ei niinku saatu oikein mitään aikaiseksi eikä treenejä sovittua, että kaikilla oli aikatauluongelmia ja muuta. Ja sitten kun Jarppa tuli messiin, niin siitä tuli ainakin itselle semmoinen vähän niin kuin sisuntuminen, että nyt perkele tehdään se levy. Ja sitten aika nopeilla tahilla siitä eteni, että olisiko meillä muutamat treenit ollut ja sitten varattiin syksyllä studio ja äänitettiin tuo levy lokakuussa ja nyt se sitten pari viikkoa sitten tuli pian. Eikä kuka teillä niin ne säveltää ne kappaleet sitten? Vai teettekö yhdessä? Me. Joo. Entäs sitten nämä sanoitukset? No mä oon tehnyt suurimman osan sanotuksista ja Eero on tehnyt muutamat sanat. Joo. Se on ehkä ollut viime aikoina se, että minä ja Eero niistä ollaan sanoista vasta. Niin, sitten musiikista me kaikki soittajat, että Jarvaltakin kerkesi tulla tuohon uudelle levylle parit. Kaksi on Jarkolta ja en nyt muista miten ne meidän kesken menee, mutta 50-50 varmaan minulla ja Eerolla. No teillä on aina ollut hyvin kantaottavat nämä sanoitukset ja niin miten tällä levyllä? Jatkuuko samoilla teemoilla taitaa jatkua, kun on kuunnellut sitä levyä? Niin, en mä tiedä onko ne ihan samoja teemoja. Ehkä jossain määrin joo, mutta musta tuntuu, että Niin. tää levy on jotenkin erilainen. Ehkä se johtuu tästä kokoonpanosta ja kaikesta, mitä tässä on tähän asti tapahtunut niin punkissa ja bändissä. Niin. Että, Tuolla levyllä on myös 3 biisissä on vähän tähän niinku punkstuun jälkeiseen aikaan niinku liittyviä tekstejä ja sitten on mitäs? No ehkä tähän Niin. ekokatastrofiin ja, Niin, totta. ja niin kuin eläinten syömiseen liittyviä Niin, siihen miten kappaleita. Että, ihminen tuhoaa kaiken. niin, Kyllä. tuhoaa ihmiset ympärillään ja luonnon ja kaiken. Niin. Pilaa. No, onko näistä uusista kappaleista joku semmoinen oikein teidän niin semmoinen avainkappale sille levylle tai itselle muuten tärkeä kappale teille? No mulle henkilökohtaisin on kyllä se niille, jotka jäävät kotiin, että se on, en mä tiedä onko se mitenkään tärkein tai paras biisi, mutta se jotenkin koskettaa mua kaikkein eniten. Että Joo. se sisältää niin paljon kaikkea. Sillä se nimettiin varmaan Niin. tuo levykin, että kun mietit, ei oikein ollut mitään työnimeä edes tälle levylle. Mutta kyllä tuo oli niinku se vahvin semmoinen, mitä halutaan
Niin, ja voidaan siihen esille liittyy toi kansitaide myös aika vahvasti siihen biisiin ja Jep. näin, että ehkä se on se tämän levyn semmoinen avain. No, niin miten te itse kuvailisitte teidän musiikkia? Synkkää hardcorea, sanoisin. Ja voihan sitä enemmänkin kaikkea tarkentavia genrejä heittää, mutta mun mielestä se ei ole nyt mitenkään tarpeellista. Musta se kuulostaa edelleen uhreilta, mutta vähän uudistunut versio. Sellainen, mikä on 2000-luvun alussa D-biitti jytkytys. Niin. Kuin Kun me oltiin nuoria. Silloin kun me oltiin Se 20 vuotta sitten. Tragedista lähti varmaan ton tyyppinen, että sitten sitä on matkittu siitä lähtien. Ja muut. Niin, pysytään siinä, niin se Niin. tulee silleen Siinä ja- muotiin. Ehkä se on ollut, niin, mikä se Pistetään musa on ollut meille silleen. synkkää melodiaa ja synkkiä sanotuksia. Kaikki on perseestä ja ihmiset on perseestä. Tohon sitä voi purkaa. Niin. Kyllä, se on hyvä tommonen kanava, missä Kyllä. saa sen kaiken paskan heittää tuonne lavalle. No, minkälaisia suunnitelmia teillä on nyt sitten tästä eteenpäin? No musta tuntuu, että me ollaan vähän silleen jotenkin tästä, että Jarppa tuli meidän bändiin, se on tuonut ihan hirveästi jotenkin intoa ja iloa ja onnea tähän koko tekemiseen. Kyllä musta tuntuu, että on vähän sellainen, voitaisiko alkaa tekemään uutta levyä, Joo. vaikka sitten on niinku viikko vai 2, kun se tuli ulos toi edellinen. Että on semmoinen, että joo, aletaan vaan tekemään uusia biisejä. Joo, Hyvä. samat fiilikset, että nyt on kesällä ja syksyllä muutamia keikkoja sovittu, mutta niin, tekee mieli alkaa tehdä uusia biisejä ja suunnitella uutta levyä. Hyvä, hei, kiitoksia oikein paljon haastattelusta. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos uhrit haastattelusta ja tosiaan uusi uhrit. Niille, jotka jäivät kotiin, LP on ilmestynyt, todella tyylikäs kansi ja tää on 5 labelin Nunchaka Punk, Little Jams Hammer, Death Trap, DIY ja Pinches Discos. 8 uutta biisiä ja levyltä löytyy suomenkieliset ja englanninkieliset sanoitukset. Ja täytyy sanoa, että niin kuin haastattelussa sanoivatkin vähän, niin bändi on kyllä pitänyt oman tyylinsä, mutta musiikillisesti kyllä mun mielestä on kehittynyt tosi paljon. Ja tämän levyn soundimaailma on tosi onnistunut. Kuilulevy, niin siinä oli vähän jotenkin tunkkaset soundit. Biisit oli kyllä todella hyviä tälläkin levyllä, mutta tässä on nyt sit soundit saatu pikemminkin kohdilleen. Ja lisäksi onko se ikäkysymys sitten, mutta Jennan laulukin on ehkä vähän niin kuin rauhoittunut, se ei ole semmoista ehkä väkinäistä huutamista, vaan vähän rauhallisempaa ja toimii hyvin. On tosi mukava, kun sanoituksista saa hyvin selvää. Itse on dikkailut uhrit-bändiä ihan tästä ensimmäisestä EP:stä myöten ja täällä tää biisi Pojat on poikia ja Lapsi Morsian on aina niin kuin ollut mulle vähän semmoinen, että uhrit on ollut mennyt nimenomaan semmoisella feministisillä ja naisten hyväksikäyttöä kritisoivilla sanoituksilla ja niillä linjoilla hieman tässä jatketaankin ja arvata saattaa niistä punkstuu henkestä sanotusta täältä sitten löytyy, erityisesti tää niille, jotka jäivät kotiin biisissä, mutta sitten samoin täällä on 2-3 muutakin biisiä, missä niillä linjoilla jatketaan ja sitten tästä eläinsyönnistä, tää vastuullista joukkomurhaa, mikä on ehkä mun mielestä tämän levyn sit kuitenkin se paras biisi. Mutta myös tää Kapitalismin vartijat levyn avausbiisi, mistä lopussa on sitten vähän videopätkääkin Lepiksestä, niin on kyllä todella kova biisi. Samoin tää niille, jotka jäävät kotiin sitten. Ihan ehkä pikkasen vähän rauhallisempaa, että ei ole ihan semmoista hardcore-tykitystä kuin parissa biisissä, niin kuin toi Mukava mies-biisissä. Mennään pikkasen rauhallisemmin mennään, hyvin soitettu, ja kun tää lähtee liikenteeseen tällä Kapitalismin vartijat biisillä, niin kyllä se lähtee eteenpäin ja puskuttaa kuin juna eteenpäin tasaiseen tahtiin, tasaisen tappavaan tahtiin. Kyllä mennään. Erittäin hyvä levy ja täytyy sanoa, että tämä on niin kuin, tämän vuoden levyjulkaisusta kyllä mulla nyt sehän ykkönen, että kyllä mä tällekin nyt
5 tähteä annan tälle levylle. Tää on ihan huippulevy mun mielestä ja kannet on muuten Essi Äijälän tekemät sitten. Bändillä oli myös keikalla mukavaa merkkari myynnissä. Tähän pystyy vain suomalainen hardcore-bändi, eli löylymittari. Niille, jotka jäävät kotiin, että niinä kertoina, kun ei jaksa lähteä vääntäytyy minnekään keikalle, niin voi jäädä kotiin ja löylyä löylyihin. Mutta tosissaan otetaan tähän loppuun vielä Kapitalismin vartijat avausbiisi tältä levyltä ja niin pistetään sitten hommat pakettiin. Nähdään tulevien videoiden myötä taas. Se on moi.